Ja näin FC Lahden Rafael on siellä Motan kanssa jo pallossa kiinni ja sitten lähdetään liikkeelle ja saman tien vasempaan kaistaan palloa. Pelataan ääritalo, mutta häneltä pallo kimpuaa Interin puolustuksen kautta Baanelle, joka pelaa tänään siis sitä kolmatta saattaa liikakamppailuaan ja on yksi illan seurattuja miehiä ilman muuta. Ryhmittäytyy sinne rankkarialueen tuntumaan. Sieltä lähtee kierteinen ulospäin tuolta kolman pusku siihen. Baane katsoo, minkä tulee kohopallo hänen hyppysiinsä ja siitä sitten nopea Interin avaus. Se avataan pitkänä Lahden päätyä kohden hauhia kuitenkin komeasti pelaajana, Interin pelaajana pois tilanteesta ja sitten ne tulee Moisanderin purkupuolen kenttään, mutta on palloa vastaanottamassa. Tulee verkkaisesti puolen kentän tuntumaan, haastaa sitten jokua. Sitten löytyy ääritalo näppärästi hakee Motan tilanteeseen ja Motta nyt on tilaa edetään. Näin myös mies tekee, löytää sieltä sitten Rafaelin, joka tulisesti tykittää, mutta tykittää ohi maalista ja saman tien nousee myös avustava lippu, joten paitsi johan tuo tilanne olisi ollut. Näppärästi kuitenkin FC Lahti tuon tilanteen rakentelee. Rafael on hitusen paitsi asemassa tuossa tilanteessa ja näin ollen miehen viuhuva veto, joka painuu ohi takakulman, on sinällään turha. Ja Pasanen nostaa FC Lahden hyökkäystä. Maltilla tullaan. Geela on tehnyt hartiavoimin töitä läpi koko ensimmäisen jakson. Jaksaa kyllä painaa. Vahva jalkainen peluri löytää Rafaelin. Rafael kääntää eteenpäin. Länsitalo. Länsitalo ottaa mennä. Ääritalo polkee perään. Ja sitten tullaan sinne jo rankkarialueelle. Ääritalo kaatuu, mutta siitä ei rankkaria tulla, vaikka sitä vähän jo vaaditaan lahtalaisen toimesta. Sitten viheletään peli poikki. Mutta paperi tulee Interin eduksi, eli ääritalo siellä kovassa kamppailussa. Magnus Baane siellä myös kamppailussa ääritaloa vastaan vain hetkeä aiemmin. Siinä näette tuon tilanteen vielä. Baane tulee palloon ja hitusen kolauttaa näpeillään ehkä ääritalon kintuille. Ja sitten kova Nyyman ääritalo kamppailu tuolla pääturean tuntumalla. Mutta vapari vahti suihkutetaan, siinä on Antti Akosta yhden miehen muurissa ja lahtelaistoppareista muun muassa Pasanen ryhmittyy sinne maaliaukon tuntumaan. Yhdessä Rafaelin kanssa matalan kentän pallon sen Baanen eteen ja Baane saa pallon kauhottua hyppysiinsä. Ja näin sitten jälleen valutaan puolen kenttään. Baane antaa molempien joukkueiden kaikessa rauhassa sinne valua. Sitten pitkä korkea avaus. Ja sitten pääsee Toivomäki ääritalo, Motta. Ja näin tulee FC Lahti hyvin suojataan. On monen piiristä päästä nirti ja sitten ääritaloa haetaan. Ei vetä paikalle ja erinomainen torjunta. Baanen erinomainen torjunta ääritalon loistavaan vetoon. Ja Motta järjestelee, tuikkaa pallon vasempaan kaistaan. Ääritalo murtautuu vetopaikkaan. Ja kun 35 minuuttia on pelattu, erinomainen ensimmäinen FC Lahden oikein todella huikea paikka tähän otteluun. Mutta Magnus Baane, 300. juhlaotteluaan pelaava intermaali vahti venyy tuohon lahtelaisen vetoon oivallisesti ja näin tilanne säilyy 0-0. Ojala riistoon, Hampo Ojala kaksikko painaa lahtelaisen päätyä kohden, ääritalo tekee töitä kuitenkin, Vimma Tusti omaa päätyä kohden juoksee Hampoa vastaan, Hampo nousee lahtelaisen alueelle ja nostaa pallon ääritalon kautta päädystä ohitse ja näin ollen seuraa Interin ensimmäinen kulmapotku. Se tulee myös oikealta laidalta, eli yksi lahtelaiskulma tässä ottelussa ollaan nähty. Tämä on Interille ensimmäinen kulma. Ja siinä Hambo näyttää nopeuttaa, mutta lahtelaislaituri ääritalo painaa tätä nuorta turkulaispelaajaa vastaan. Ja loppujen lopuksi apuun tulee myös Toivomäki, jonka kautta pallo menee yli pääturajan. Lahtelaisten Bapari rankkarialueelle tuo pallo, tuo keskitys, Ojalan keskitys ja kulma Nyyman Onovo. Onovo pallossa kääntää Ojalalle. Ojala syöttö on huono. Rafael katkoon ja mies nousee ääritalo olisi rinnalla. Rafael kääntää kuitenkin Motalle. Motta ottaa pallon haltuun. Ja mitä tekee? Mies vetää! Ja siitä Inter-puolustus ja pelikaväliin. Ja hänen blokkauksestaan pallo yli pääturajan ja lahtelaisten kulma. Se menee kuitenkin Hämäläiselle, jonka pusku kääntyy oikeaan kaistaan Länsitalo. Ja voisi kääntää sinne vasempaan laitaan, mutta näin sekunnit tekevät kellosta pois. Ja kun pallo on Länsitalon jalassa, niin ottelun päätuomari, joka on Mikko Lehdesmäki, puhaltaa ensimmäisen jakson päättyneeksi. Ja hänen paikkansa ottaa sitten kärjessä Guy Gnabry. Ja toinen pelaajavaihto on sitten puolestaan Joni Aho. Interin maalin suulle Magnus Baane antaa ohjeita omilleen. Ja sinne ryhmitytään lähestulkoon pilkun kohdalle, kun kiertäinen kulma, joka tulee ulospäin, tulee sinne, vaan neukolle ja sinne se menee! Se painuu sisään ja lahtelaisten toimesta erikoistilanne, joka toimii! Ja FC Lahti siirtyy tässä ottelussa 1-0 johtoon! Kimpoileva pallo sinne aukolle, jota ei vaadeta.
tällä kertaa pysty vankitsemaan. Katsotaanpa tuota, Toivonmäen kulma lähtee. Se nousee aukolle ja jatko siitä. Takatolpalle ja Baane ei tilannetta pysty selvittämään, vaan Länsitalo on päineen. Lähestulkoon Nurmen pinnassa palloa puskemassa ja onnistuu pallon puikkaamaan ohi Magnus Baanen. Ja näin Lahti siirtyy 1-0 johtoon erikoistilanteen jälkeen. Länsitalomaalin tekijänä, hän hyvin haistaa tuon pallon, joka tulee etutolpalta sinne takatolppaa kohden. Baane on tilanteessa mukana, mutta hän lukee tilanteen siten, että Länsitalo puskisi pallon kohden takatolppaa. Ja kun länkkäri puskeekin pallon tulosuuntaa kohden, miehiä, joilla ruuti on kyllä kuivaa, kun paikka tulee. Ja sieltä tullaan heti ensimmäiseen rynnistykseen, vasenta kaistaa ja noustaan Lahden maalia kohden. Ja tullaan tehokkaasti paikalle ampo! Erinomainen Moisanderin pelastus ensimmäistä kertaa tässä kamppailussa. Vahid Hambo pallo haltuun yhdellä kosketuksella ja saman tien kuti kohden Lahden maalia. Mutta maali varjeltuu Moisander ja Knabaju tulee oikealta. Hänen selkänsä taakse tulee Nyman. Kaksi lahtelaispelaajaa liukasta Inter-kärkipelaajaa vastassa. Quickie ja sitten kääntyy lahtelaispäätyä kohden. Pelivälinen Geela kuitenkin purkaa tuon tilanteen. He ainakin hetkeksi aikaa ja pääsee nousemaan puoleen kenttään. Siellä tulee kuitenkin Inter vastaan. Nopea. Inter ärhäkäsää prässäysää Geelaan ja pallo on jo lähestulkoon turkulaisjaloissa. Sitten vedetään Geela kumoon. Ja näytetään, että seuraava kortti nousee tästä tilanteesta. Se on numero 25 joku, joka vetää Geelan rumasti nurmen pintaan. Ja toinen turkulaisvaroitus. Saman tien FC Lahti ensimmäiseen vaihtoon. Ääritalo vaihdetaan hänen tilalleen Drilon Sala. Mika Ääritalo tässä kamppailussa. Ehkä terhakainen esitys lahtelaispaidassa tällä kaudella. Teki töitä hartiavoimin ensimmäisellä jaksolla. Parin otteeseen erinomaiseen tekopaikkaan lahtelaislaituri pääsi nousemaan. Ei kuitenkaan vielä maalia tällä erää. Ja näin kun ensimmäisen jakson lisäksi toista jaksoa pelattu noin vartin verran, eli noin tunnin verran pelatutta kamppailua, niin Ääritalo otetaan vaihtoon ja hänen tilalleen Drilon Sala. Sitten keskeltä löytyy meidän pelaajia, se on jälleen kerran Onovo vasempaan kaistaan ja sinne haetaan puolustuksen. Siluttaa palloa ja se tulee perille asti ja sitten tullaan lahtelaiseen kenttäpäätyä kohden, mutta ottelun tuomarista näyttää, että rankkaria siitä ei suinkaan tule, vaan ei muuta kuin ylös vaan nurmen pinnasta. Likipitäen tilanne tuossa tilanteessa. Lahtelaispuolustus jyrää punapaidat kumoon. Pystynyt Hambon pimittämään Joenmäen kanssa varsin mukavasti. Ja jälleen sitten tullaan kaveri päättyä kohden. Ja siitä vetoo ja Sala vetää enää. Kuin varkkaan tuo paikka tulee ja Salan kierteinen kuti painuu kuitenkin tällä kertaa yli Interin maalin. Nopeasti Lahti tuon paikan rakentaa. Nopea avaus Baanelta, Sesai nousee kuitenkin Ojalan eteen, puskee pallon selville vesille ja Interin sivuraja heitolla jatketaan. Ojala pyrkii pistämään ohitse Hassan Sesain, saa pallon uudelleen Ojala, löytää Nymanin. Nyman katsoo, tuikkaa pallon, Hamboa haetaan ja Hambon kautta vetää ja vetää tolpan kautta sisään! Vetää tolpan kautta pallon sisään ja tilanne on 1-1. Gnabuju tulee palloon terävästi ja tällä kertaa kiskaisee tarkasti miehellä jo pari muutakin paikkaa tähän ottelun toisella jaksolla. On ollut kolmas kerta toden sanoo ja Interin numero 10 pystytukkainen mustamies. Oranssit nappikset vilkkuen tuikkaa pallon vastustamattomasti ohi FC Lahden maalivahdin Moisanderin. Siitä mies kiskaisee sydämen kyllyydestä rintapotkun suoraan verkon perukoille. Näin on ensimmäistä kertaa tässä matsissa lahtelaisten verkköttöröllä, kun tolpan kautta pallo Lahden verkkoon painuu. 1-1, upea maali myös Interille. Ja hänen kauttaan paljon on pelattu jälleen pitkää palloa. Hambo Ojala kaksikko, pääseekö tekopaikkoihin? Hambo kääntää ja jälleen tullaan! Ja loistava Moisanderin jalkapelastus tuohon tilanteeseen. Hambo on järjestellyt näitä paikkoja nyt muille Interin pelaajille. Kerta toisensa jälkeen jälleen tulee Inter. Ja sitten Ojalaa haetaan. Sesai pääsee väliin. Nousee mukaan Hauhia. Hauhia saa pallon oikeaan kaistaan. Ja nousee pallon kanssa. Ja kääntää vielä Lagerlundin uudelleen. Hauhia! Ja kova veto! Ai, ylävirteen! Se painuu! Ja mitä näyttää ottelun tuomari? Ei muuta kuin jatketaanpa peliä, pojat!
kerta kaikkiaan hurja hurja Hauhiaan kutiin. Katsokaapa tuota. Hauhia saa Klaverunsa seinän ja siitä lähtee vasuri, joka painuu ylähirteen. Hurja kuti ja Baane katsoo kauhuissaan jolkansa ylitse, että painuuko se sinne ylähyllylle. Mutta ei vain painu. 1-1 edelleen tilanteena. Takatolpalla Knapojuta vastassa. Tämä kaksikko, joka toisessa päässä myös painii, nyt on tullut viimeisellä hetkellä. Ja Lahtalaisen hyökkäys päädy sinne. Tulee maaliaukolle ja korkea pallo siitä, mutta siihen pääsee Interväliin seuraavan pallon. Ja näin Nyman selvittää tilanteen. Ja purkupallo Lahtalaisen päätyy kohden. Hauhia puskee. Se sai pallon haltuun, mutta se kimpoaa sitten, että Hampu nopeasti pallon hakee. Ja saman tien lähtee keskitys kohden takatolppaa. Ja siellä on Moisander, joka joutuu nyrkkelemään pallon päädystä ulos, ja näin vielä tulee turkulaisten kulma tähän ottelun loppuun viimeiselle minuutille ja sitä antamaan Duaha. Ja sitten kuitenkin 3 minuuttia on kellossa vierähtänyt ennen tuota kulmaa. Näin tilanne päättyy pistejakoon. Se on lahtelaisittain 3. tasapeli. Ja Inter edelleen tappiottomana jatkaa liigassa 4 kierroksen jälkeen 2 voittoa. Ja 2 tasapeliä. Maalit 9-3. Ja joukkue säilyttää asemansa tuossa liigan ylemmässä keskikastissa. Heti tuossa HJK ja IFK Maarianhamina perässä. SJK 4. tätä iltaa. Ties kuinka tänään sitten käynyt FC Lahdelle jo 3. tasapeli tälle kaudelle.